Mikä on autokriteetti? Auktoriteetti on valtaa. Mun äiti ja isi on köyhiä. Ne sanoo, että se johtuu jostain lamasta tai jotain. Opettajien silmät ei näe kaikkea. Pojat, mitä on sanottu lumipallojen heittelystä? Ja mä en sais opettajana sanoa näin, mutta se, minkä sä teit tunnilla, oli periaatteessa ihan oikein. Siinä on siellä ja mie aikuisena. Mut kuka toi kolmas? Mun te tullu pirun nätti nainen tästä Erikasta. Kyllä, oon huomannut. Kaunistuu päivä päivä. Ei kuka? Kuuveli. Tajuutko Urku, että mun rahat yksinään riitä esimerkiksi vuokraan? Hiljaa! Älä riitele! En mä riitele, me riidellään! Älä huuda! En mä huuda! Se on vaan rahaa. En mä tunne itteni mitenkään rikolliseksi. Mä oon niinku Robin Hood. Ryöstä rikkaus ja viedä köyhä. Pyrät rahat itse, Toni. Kyllä se varas on teitä. Hei! Mä avasin vaan ovet. Siis se on ihan turha miettiä, että mitä kenestäkin on tullut. Nimittäin luokkakokoukset, ne menee aina ihan saman tavalla. Meidän joukos on vasikka joku veljelle Milisin kanssa. Sä et ansaitse tuommoista roton elämää. Ai ei, apua! Piileskelyä varomista. Tiedätkö, millaista se on? Mitäs teillä on tuolla tassissa? Vaaleanpunainen elefantti. Ollaan vankilassa Venäjällä. Mitä tossa jätessäkin on? Missä jätessäkin sä? Mitä tässä on? Älä avaa sitä! Helvetti! Kuule mun huuto hiljainen. Olet oljen korsi viimeinen. Haluatko sä taas avaa ne tasille? Se on mun luonne! Se on ihan paska luonne! Mitä sä ois tehnyt mun asemassa? Huuto hiljainen. Sä mut tunnet mä kuun koskaan paskaa! Milloin mä oon sulle valehdellut? Anna anteeksi heikko luonteeni, tahdon aina enemmän. Mie ostin sille suklaata. Se on tämmöses tyhmäs sydänlaatikossa.